Tänään tehdään kesäinen granaattiomena sangria. Pilkon lime, sitruuna, omena ja appelsiini haluamasi kokoisiksi paloiksi. Erottele granaattiomenan siemenet. Lisää pilkotut hedelmät karahvin pohjalle. Kaada sekaan punaviini, granaattiomenamehu ja brändi. Purista sitruunan ja appelsiinin mehu ja lisää karahviin. Laita runsaasti jäitä ja sekoita pitkällä lusikalla. Koristele esimerkiksi sitruunan viipaleilla. Voila, nyt se on valmis tarjoiltavaksi.